Ei kulli kasva. Niin, se on antinous. Jep. Siis vittu, no kukaan tulee yksi myyntiin vittu. Ei vittu. Heti kun löytyy sen noin 100 €, niin mä ostan pois. Ei vittu! Mitä? Ei mitä? No mitä? Hihi. Tunti aikaa sitten pitää lähteä hakemaan muuja töistä. Mm. No, nyt minä menen katsomaan. Lapin ilta lentsä. Laita sinne otsikoksi Big Open Cases. Jep. Kuuliks sä Lappi? Ei mitään. Big Open Cases on joku 100-500 vieverisiä. Ootas. Älä mulla vittu, kun matsi kesken. Noni. Me kohta, piste, niin oottakaa hetki. Ottakaa hetki, peli piste, mä pelaan tän ja sit mä menen katsomaan. No juu. Ei se aloita vielä, se on vasta ostelee laatikoita. Juuu. Varo, ettei sun tilitiedot nää. Mitä sitten... sä, Lappi, koetat saada niistä? No. Pari makkomaa ja... Niin Lappi, mitä sä koetat saada tosta laatikosta, noista aseista? Kuuleeko Lappi? Kuulen. Mitä sä koetat saada noista sun bokseista? Lappi ei kuole. Kuole. Kerran sarjastuma ainakin ajan kuori. Kene pois? Voitais olla kyllä 6 mannaa. Vähän niinku meikällä. Vittu, tää oli persistä, uhu. No niin, VP. Kohta alkaa. Ota. Vittu, joo, tämä me voitetaan tämä. Ei, siis mä oon kuollut nyt, mutta... kun mulla on... mä oon netissä, mä yritän saa mission, että... enää yksi tero jäljellä ja 4... etelä, eli me voitettiin luultavasti. Mikäs toi Lappi on, toi se on tuolla, toi vitu muija, toi blondi. Mitä nyt kuuluu? Kyllä. No niin, Pepe, nääks sä nyt jo striimiä? No ku, mitä? Näytäs vähän. Ei. Joo, katon. Pepe. No niin, nyt. Joo. No niin, Lappi. 5. laatikko oli mun. Tää on eka. Joo. Ei vittu, oli Dessu lähellä. Niin oli. Mulla tulee niin jäljessä vissiin toi. Niin mullakin tulee vähän jäljessä. Aika paljon. Kato, Star Trek Clocki vittu. Juu. Mikä? Still Destruction oli. Destruction. Joo, se on 7 €skin. No niin, Lappi. Mullakin on. Kato, sieltä tuli uusi klokki vai? Juu, sä sai taas sen klokin. Oliko Star Trek? Ei ollut se. No, on silläkin varmaan hinta. Varmaan rahat tullut jo takaisin. Oi. Crimson Web, mitä vittua? Noni, tää on mun laatikko. Tää on mun antama. Kato! Sai puukon mun laatikosta. Saiko? Sai! Ei enot feidi mun laatikosta. Eikä! Vittu, Lappi, sä oikeesti sait 5. laatikosta puukon. Mitä? Sä sait mun laatikosta puukon. Ei jumalauta. Se oli ihan vitun arvokas feidi meinaa. Huuhuu. Jumalauta. Factory nyy. Ei! Ei oo todellista. Mitä vittu, Lappi? Factory nyy, katsoppa tuli jo pintaa saman tien. Vittu, se on kallis. 300 €. Ei!
Ei jumalauta! Lappi! What the fuck? Lappi! Ei ole jumala! Tuleeko Lappi? Lappi kuoli. Lappi, onks sä hengissä? Se on sun viides laatikko. Ei! Otta näistä! Mun pitää vielä saa puukku, mutta ei jumalauta. Kerrotteko te Nerpille? Juu, mä kerron sen. Hyi helvetti. Ei oo todellista. Ei vittu Lappi. Lappi kuoli. Huhhuh. Mä sain 10 € Lapilta, hei. Oikeesti? No mehän sovittiin, kun jos mä annan sen laatikon ja viidennes laatikosta tulee puukko, niin se antaa mulle 10. Huhhuh. Luilla laatikolla ei oo enää väliä. Lappi, kuuleeko? Lappi. Kuule. Lappi, saat noin 10 € velkaa. Oi vittu, se tuli... Mitä vittua? Varmaan se tuli 5. laatikosta oikeesti. Jumalauta.